Koekki on tullut avausmaalin ajassa 14 minuuttia ja maalintekijä numero 24 Henna Honkanen Lampiepekollin hienosta syötöstä. 1-0. Kuopion palloseura tasoittaa ottelun tilanteeksi 1-1. Ottelu on 27 minuuttia ja maalintekijä numero 27 Etiana Rotsi. Kotijoukkueen toinen maali, pelaaja numero 24, Henna Honkanen tästä kulmatilanteesta. Kotijoukkue on ottanut revanssin KuPSista. Lopputulos 2-1.